Millä hän tän saa tästä poimittua? Okei. Blink root. Mielenkiintoista. Luultavasti sitä käytetään jotenkin tuossa alkemiassa. Vaikka te varmaan sen tiedättekin. Taitaa kyllä olla aika turhaa ruveta hakemaan näitä kaikkia. Mutta kävästään tuolla, kun se on lähellä. No niin, tuolla taitaa näkyä kultaa. Vaikka sitä taitaa kyllä olla vissiin aika vähän tuossa. Tai sitten ei. Otetaan selvää. Kultaa, kultaa. On sitä vissiin vähän enemmän. No niin. Tästä saadaan jo jotain ehkä aikaiseksi. Tuolla on taas joku uusi, tai mulle uusi mobi. Medusa. Tuolla on vissiin muutama ametysti. Mä en niitä kyllä varsinaisesti tarvi, mutta kerrotaan nekin. No niin, nyt löydettiin vähän silveriäkin. Silveriä ja goldia on aina mukava löytää.
Oho, meinasin melkein missata tosta yhden goldi. Tai ei yhtä goldia, vaan yhden goldisuonen. Peräti. Tuolta saa lisää silveriä. Tää muu taputoille. Outs! Niin joo, tosiaan. Pitää ollakin varovaisempi näiden kanssa. Tällainen pieni kikka, jos ette tiennyt, niin veden alle saa soihtuja hyvin, kun kaivaa pienen kolonnin. Ei nyt aloita kuitenkaan liian uhkarohkeaksi. Musta tuntuu, että täältä saattaa tulla päähän jotain, jos mä lähden tänne. Joku mato kuuluu jossain. Toivottavasti se ei mikään uusi mobi, koska se saattaa tappaa mut. No, miksi se tuu tänne? Tsetsen mato. Nohan täällä.
Siinä meni mun vikasoihtu tällä hetkellä, joten kiivetään vielä ylös.